Missaukko. Hyvä, hieno poika. Hyvä. Hieno poika. Hyvä, hienosti. Valtava juttu. Tule. Sieltä se löytyy. Hyvä. Vähän mies ulos. Vetää yhdessä. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Paistele vain. Hieno poika. Hyvä. Hienosti. Hieno poika. Hieno poika, hyvä. Minkä löysit? Ai valtava, hieno poika. Täällä. Aivan valtava. Hieno poika, täällä. Eri. Hyvä. Täällä. Hienosti, hyvä. Siinä vähän niinku haisis, mutta. Onko siellä joku? Eri. Onko joku? Onko joku siellä? Ei oo mitään. Eikä. Missä ukko?
Michoco. Daí, daí, Michoco. Onko siellä? Hyvä! Valtava hieno poika! Hyvä hieno poika! Valtava juttu! Eri! Hyvä! Joo, vetää yhdessä ulos. Hyvä. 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 Hieno poika. Valtava hieno. Hyvä. Valmis. Niin sano seuraavalle.